Sehän olisi jälleen kerran timppa täältä ihmeellisten asioiden mahtavasta upeasta maailmasta ja karttamme jatkuu. Haaste numero 2 on edessä ja mulla on ihan hirveästi kaikkea kivaa kamaa täällä, että jos tulee parkkauria, niin näillä hoidetaan. Todellakin mennään katsomaan, että mitä ovi 2 oikein antaakaan. Kartan aihealueena on Halloween. Etsi kurpitsoja. Halloween-seikkailut, ole valmiina pelotteluun. Hei, tää kuulostaa tosi mahtavalta. Miksi tässä on tämmöinen? Haluaisin tietää, miksi tässä on tämmöinen vesipaikka. Mikä järki näissä on? En tiedä, täällä ei näytä mitään olevan. Mut siis, hirveetä, kauheeta, mahtavaa, upeeta on tulossa. En malta odottaa, että miten meikäläistä oikein meinataan pelotella tänään. Mä saan laittaa itselleni päähän tämmösen aivan mahtavan kurpitsan tällä tavalla. Mut mä en ehkä mene tämän kanssa kuitenkaan koko ruutua, kun tää varmaan näyttää teistä vähän ikävältä. Mutta nautitaan tästä nyt sen aikaa kun voi. Hetkinen, tästä tulee muuten todella hyvä screenshotti. Joo, kun meikäläisen päätä on tuolla joka paikassa, niin oi vitsi, mä tykkään kyllä tällaisesta. Tätä kaveri on katos tarpeeksi ylhäällä. Joo, eli tälleen, koska tuohon tulee tekstitallinen, niin pitää huomioida semmoiset. En mä tiedä, käytänkö mä tätä vitsää kauheasti, käytän nyt vaan aikaa ihan turhaa tässä ehkä maybe. Mut lähdetäänpä seikkailemaan nyt sitten. Nyt on ainakin screenareita ja katsellaan sinne housuinkin taas jälleen kerran. Apua. Niin. En mä voi kyllä tälleen tätä kuvata, voinko? En voi kyllä, hei sori. Mä oon nyt tosi pahoillani aavikko, mutta ei tää kyllä voi tälleen mennä, että on pakko kyllä ottaa näkyviin tää koko maailma. Toi olisi ollut kyllä aika kiva idea sinällään, mutta pitää nähdä. Pitää siellä ruudun toisellakin puolella nähdä, että mitä tässä on meneillään. Ja niin, tästäkään ei päässyt minnekään alas, ei. Ne oli huijauspujauksia kaikki ja sit vaan lähdetään tästä näin sekoilee, että mikä on meininki. Okidoki, eli tässä on nyt jonkunnäköinen parkouri heti tarjolla, mutta tätä ei varmaan tarvitsisi edes hyppiä. Oikeastaan nämä on vaan tämmösiä löllölölölö, koska täällä on tikapuut. Noin, aivan. Miksi tässä on tämmönen? Täällä on aika paljon tämmösiä ihme vesijuttuja, millä ei ole sinällään mitään järkeä. Mä olisin halunnut mennä tämän parkourina. En tiedä miksi. Mulla on nyt tämmönen ihme tarve vetää parkouria tässä. Näin. Mut siis, ollaan menossa tonne ylös. Ilmeisesti näin, kyllä. Eli noni. Hyppäsit sit siihen just, missä ei ollut näitä. Tästä tänne. Pääseekö sitä suoraan? Joo, oliko helppo. Tää näyttää siltä, että on aika paljon nyt tulos kaikennäköistä parkouria kuitenkin, vaikka tämän piti olla pelottelua. Mut ei anneta sen hämättää. Hypätään tonne noin. No meni vähän ohi. Piti tän päälle hypätä, mutta tietenkin pystyn sen Aha, siellä on Wildyki. Kappas vaan. Hänkin on päässyt messiin. Nyt tossa on toinen pumpkini vielä. Joo, mitäkään. Eikö niin, mun piti kerää niitä kurpitsoja. Niin, no sehän se pointti oli. Joo, ootte ihan oikee. Oho, no nythän mä putosin tänne Wildyn kanssa. Joo, otetaanko me. No, meinasin, että otetaanko me tästä hyvät screenarit, kun ollaan kerrankin yhdessä täällä, mutta ei tää taida oikein, ei oikein onnistu. Hetkinen, jos mä vähän kelasin tätä väärä suunta, noin, hyvä. Melkein hyvä. Ja siitä tuli hieno screenari. No en tiedä, tuliko hieno, mutta ainakin tää on nyt muisto meikäläiselle tästä kartasta. No niin, yritäpä sitten mennä ylös täältä. Kiitos! Ylös vaan rohkeasti. Ihan rohkeasti ylös. Jos käytät niitä rappusia. Kyllä näin juurikin. Hyvä. Okidoki, mihin me ollaan sitten menossa? Tästä näin vaan eteenpäin. Tääkin on joku tuttu tyttö. Kuka tää on? Mä en vaan muista yhtään. Mut joku tosi tutun oloinen tyyppi tää kyllä on. Onko ehkä pelaillut meidän kanssa joskus jossain? No idea. Siellä on Kriippis. Sekin on aika tuttu kaveri. Se on räjähtänyt mut 50 kertaa. Tässä on joku lelukone. What? Meikäläinen saa hommia päitä tästä näin. Rakennusliitto harjoittaa sinulle kraftäämistä. Mä oon aika varma, että se ei ole mikään sana, mutta olkoon tällä kertaa. Elikkä, mitä tää nyt sanoo? Pitäis mun tehdä tommonen? Hetkinen, miksi tuolla on tommoset? Miksi tuolla on tommoset rappuset ylhäällä? Sinne ei voi mennä mitenkään.
Mutta siis tämä nyt näyttää, että täällä on kaikennäköisiä hienoja juttuja, mitä ilmeisesti pitää rakentaa. Puuhyppelyä, aha, ok. Katsotaan, mitä tuolla muuten on. Lisää pumpkinia, ei nämä voi muuten laittaa kaikki samaa. Enpä tiedä tätäkään. Mä kerään myös mun omia päitä nähtävästi. Mennään tähän nyt ensimmäiseen katselemaan, että mikä tää on tilanne. Eli pitää tommonen rakennella. Joo. Mä en siis tiedä, mikä tämän pointti, tämän koko homman pointti tässä nyt on, mutta rakennetaan nyt ja katsotaan, että mitä tästä tulee. Ehkä se selviää sitten myöhemmässä elämäntilanteessa, että miksi me tämmöisiä täällä tehdään. Eli mä jo unohdin kokonaan, että mitä tässä on tekemässä, mutta muistaakseni se meni näin, että toi tulee tohon ja tää tulee tänne keskelle ja hei, tästä tuli kompassi. En muuten itse asiassa tiennyt edes, että tästä tulee kompassi. Näyttääks tää aina samaan suuntaan? Kyllä, tää jopa toimii vielä. Luultavasti, jos kompassi on tuolla. Aha, sit me tehdäänkin tota kartta. En ole varma, että onko tää kartta, mikä tästä tulee, mutta hetkinen, miten nää toimii? Eiks näitä saa nykyään otettu tästä netistä? Joo, saa. Noniin, hyvä. Okei, tuleekohan tästä edes kartta? Mä oon aika varma, että jos mun pitäisi veikata, niin tulee kartta tästä. Hetkonen, rakennellaan. Tää on ihan kiva kartta kyllä ollut tässä. Joo, empty mappi tuli siitä. Aivan näin. Hyvä. Ja sitten... Sitten me tehdään uusi kompassi ja sitten tulee joku ihme viritys. Mä en tiedä yhtään, mitä toi tekee. Ei kun tähän mikään kompassi, kun... Tuommoinen oli kompassi. No mitäköhän tää sitten tekee? Ei mitään tietoa. Mutta hei, kiitti hirveästi, että mä saan opiskella näitä uusia juttuja, mitkä on luultavasti teille tosi vanhoja juttuja. Te olette tehnyt näitä jo ties kuinka monta vuotta, ja meikäläinen on vasta niinku heräämässä näihin, että hei, tämmösiäkin juttuja voi tehdä Minecraftissa. Katsotaan, mitä tästä tulee. Tästä tulee kello. Okei. Mä en tiedä, mitä voi kellolla tehdä, ja tästä ei ole mitään turhaa settiä. Eli ylhäällä, sitten tuossa keskellä tulee, okei. Okay. Katsotaan, mitä tässä tulee. Mä haluan vaan tietää nyt, mitä tuossa tulee. Eli Niin, toi on tommonen laatta, joo, okei. Okay. Niin, mites se menikään? Ja sitten tonne tulee näin, ja sitten tohon tulee laatta keskelle. Kiitto tää. Ai, armor standi. No, en ois kyllä niinku arvannut. Mut aika hienoa settiä kyllä. Aika hieno. Okei, eli mihin me näitä nyt tartten yleensäkään? Craftettiinkö nää ihan turhaan tänne? Että oliko tässä nyt joku pointti ja miksi mä en päästä tonne? En mä tiedä. Ei oo mitään tietoa. Ei tää karttakaan ilmeisesti toimi. Wow! Se toimii sittenkin. Okei, mutta tää on nyt vaan sitten yksi osa tästä kartasta. Mä en tiedä, olisiko tätä saanut muuten edes käyttää tässä vaiheessa. Ota tavarasi mukaan ihmeessä. Mut näyttää ihan kivalta tää kartta. Siis niin siisti kyllä on tää. Eiku mistä tän saa pois? Pois se kartta nyt kädestä. Ja kellolla ei tee yhtään mitään ilmeisesti elämässä. Ja etäni nyt tonne kaikki muistiin. Ja mitä tää sanoo? Puuhyppelyä. Palaa aina alkuun, jos putoat. No, that's not gonna happen. Kyllähän me kaikki tiedetään, että spawn pointit on se juttu, mitä meikäläinen, hetkinen, ei voi muuten kuolla tässä ollenkaan, koska on counteri. Ootte aivan oikeassa. Ja tavarat messi, ja sit lähdetään hyppelemään puihin. Hetkinen, what the fuck? What the fuck? Aha, katos, täällä on tämmösiä juttuja, ettei voi niinku huijata puita. Heikko päästä. Eli tänne näin, ja hetkinen. Miks mun olisi tästä niinku... Tuolla on muuten joku bokse. Ja lisää kurpitsoja löytyi sieltä. Hyvä. Aa, tästä muuten pääsis tonnekin. Mut sieltä ei pääse edelleenkään sinne paikkaan, minne mä olin menossa. Okei, no. Ei anneta sen häiritä. Mietitään tässä nyt vaan, että mihin ollaan matkalla. Tää näyttäisi ihan siltä, että pitäisi hypätä tonne toiselle puolelle. Tonne noin. Hei! Siinä tuli puujuttu tielle. Mikä juttu tää nyt oli? Jops! Jopsista, japsista. Se näyttää olevan niin lähellä, mutta niin kaukana. Niin lähellä. Niin hirveän kaukana. Hei, se onnistu! Mä onnistun. Mä oon nyt kyllä niin super iloinen. Tuonne ylös pitää mennä hakea se juttu. Näin, hyvä. Sitten taaksepäin ja ylöspäin ja näin.
Eli täällä oli... Ei kun mä kävin hakemaan tämän jo. Voi vitsi. Turhaan tulin tänne. No se meni näpisti, kunnätisti. Sitten ollaan menossa toiseen puoleen. Näin. Ja siellä oli taas yksi boksi. Tuolla noin piilossa. En muuten huomannutkaan sitä, kun tuossa äsken kävi. Joo, ei. Eikö mä käynyt tuossa samassa kohtaa ja mä en mukaan huomannut tota. Mut hei, kattokaa mitä kaikkea siistiä tuolla on tehty. Mä voisin tässä joku päivä käydä kattoos vähän tarkemmin vielä. Ottaa screenshotti sieltä ulkopuolelta, eikä täältä sisältä aina huipsista daisista. Mut tässäkin kyllä aika paljon tätä parkouria on, täytyy sanoa. Tässä kartassa ollut siis jo nyt. Mutta tää on vasta toinen huone, niin ehkä täältä tulee paljon vielä kaikkea kivaa. Aika paljon täällä on muuten näitä boksejakin. Onks tuolla alhaalla muuten joku? En kyllä lähde sinne vaikka siellä. Hetkinen, tuolla on boksi. Ois pitänyt varmaan juosta tuolta alhaalta ensin hakemaan kaikki boksit ja sit vasta lähteä tänne ylös sekoon. What the fuck? Mitä just tapahtuu? Ai mä putosin tuolta ylempään vähän alemmas. No ei voi jummiammi taas jälleen kerran. Mut hei, täältä pääsee jatkamaan. Tää ei ollutkaan ihan feili tää homma. Eli näin, ja sitten tuolla oli toi boksi. Otan boksi sieltä näin. Eli 8 on löydetty jo noita. Mikä kuulostaa aika hyvälle. Jambambam. No ei sillä ollut vauhtia ollenkaan. Tää ei mukaan pääse tästä, vaikka se on ihan tossa. Vitsi, lapsikin pääsisi tosta menemään. Mut ilmeisesti mä käyn nyt hakemassa täältä välistä kaikkia, vaan sitä varten, että jos me ei olla enää tulossa tänne, niin... Niin, ne on ainakin hoidettu nämä kaikki boksit. Jees, boks, kävin keräilemässä sieltä kaikki alhaalta ja nyt on 15 chipaletta näitä täällä matkassa. Mä taisin myös ottaa jomman kuvan noista boksista, luultavasti ton kauemmaisen boksin jo valmiiksi. Mut siis mä putosin tästä äsken alas, mikä ei ollut kiva juttu. Nyt jos mennään tätä yläreittiä pitkin, niin päästään hakemaan. Hetkinen, tää onkin tyhjä. Käviks mä täällä jo? Ah niin, mä taisin tuosta alakautta käydä hakemassa jo. Ja tuolla ei ollut mitään, minkä No niin, siellähän on sittenkin. Meinasin just sanoa, että siellä ei ole ainakaan mitään, mikä vuoksi pitäisi lähteä käymään sillä puolella. Mutta tietenkin siellä oli yksi boksi, mikä pitää käydä hakemassa. Mutta mä pystyn varmaan se hakemaan täällä. Aivan näin, hyvä. Eli 16 chipaletta jo matkassa noita juttuja. Ja tämän mä kävin hakemassa jo aikaisemmin, kyllä. Ja kaikki tuolta alhaalta mä oon hakenut. Ja tässä on vielä yksi. Joo. Siinä on kaverin naama taas. Ai niin, mä voin laittaa, kun mulla on toi juttu. Joo, mä tiedänkin nyt, mitä mä teen. Mä laitan tohon noin sen tämän. Että timppa katselee kuin Sauron konsanaan täältä ylhäältä. Laitan toi tohon noin ja timpan pää siihen niin tälle. Sieltä se kattelee nyt sitten tätä maailmaa. Oikein jumalamaisesti, kyllä. Hetkinen, hainko mä ton tosta jo? Kyllä hain. Minnes tästä nyt sitten matka jatkuu? Ilmeisesti tosta tonne. Tää on aika helppoa ollut kyllä tää puujuttu tässä nyt sitten sen jälkeen, kun muokasin pari kertaa tuossa alussa. Tuolla on vielä yksi jossain. Hyvä. Hainko mä tän jo? En. Alrighty then, mä luulen. Ei, siellä on vielä yksi. Yksi on vielä, ja sitten ollaan suoritettu tää puumesta. Ja toivottavasti löytynyt kaikki. Nyt on tasan 20, mikä viittaisi vähän siihen, että se on aika hyvä luku. Ja ekalla hypyllä vielä onnistui toikin. Nyt on kyllä todella... Aha, tänne pitää laittaa sponker donkeri, koska kohta me kuolla kupsaadetaan. Jaa, eli tuolla on nyt laavaa alhaalla. Mä haluan ilmeisesti kuitenkin mennä alaspäin. Kaikilla todennäköisyydellä. Haluanko? En halua itse asiassa mennä tänne kuitenkaan. Ei näytä yhtään kivalta. Minne mä oon menossa? Dude! Minne mä oon menossa? Aa, siellä on tommonen mesta jo, okei. Okay. Jouts, näin. Nätistihän se meni. Ui vitsi mitä! Vitsi parkouria täällä taas tarjolla. Ui he! Mä muistin, että pystyn hyppään noiden päitten päälle, mutta ei pystynytkään. Mutta aika siisti meistä, kattokaa. Pitäisikö päästä tonne vähän korkeammalle vaan tsekkailemaan vielä. Tuolla on isoja bokseja, niin ilmeisesti on jotain, mitä pitäisi käydä keräilemässä. Mutta haluanko mä lähteä keräilemään, kun siellä on noin hitoksia paljon laavaa.
pitäisi käydä juoksemassa toi koko mesta läpitte. Mutta toisaalta mä voisin vaan mennä täältä tätä yläkerran kautta. Mikä olisi paljon kivempi tietenkin. Tai en tiedä, en tiedä. Ehkä sinne pakkokin mennä. Hui vitsi, ei lähtenyt! No nyt. Mä tulin tänne ihan vaan sitä varten, että mä halusin kerätä täältä näitä. Tokihan tää oli ihan suunniteltu juttu. Mietin tossa vaan, että joo. Ei näitä voi jättää tänne näin. No minähän juoksentelen täällä näin ja näkylään sitten kohta. Silleen tälle tolle. Nyt on kaikki kerätty, mutta ongelmana onkin sitten se, että miten mä pääsen kotiin täältä. Ei tonne noin putskaan. Yritän hypätä. Aamen. Aamen ja silleen. Kaikki piti sanoa aamen, mutta... Anyways, tästähän tää lähtee jälleen kerran uutta parkouria kohti yläilmoja. Mulla ei ole mitään tietoa tässä, että minne ollaan matkalla. Tuolla on ainakin boksi. Tuolla on boksi. Mutta ilmeisesti tonne ollaan menossa. Ja se on lukittu ovi, mikä siellä on, mikä saattaa tarkoittaa sitä, että sinne pitää hommata jonkunnäköinen avain. No niin, hyvä. Miten nää on? Miksi täällä on tämmösiä? Löytyykö täältä jotain kivaa? Ei. Hetkinen, ei. Ihan turha mesta. Onko? Meneekö tää niinku alas asti? Ei. Paitsi tämä kuolla kupsanaria just kohta. Niin, siellä on joku lasi tossa alhaalla, joo. Alrightiten. Eli sinne ei haluta mennä ollenkaan. No, no, no. Ja totta. Ilmeisesti sitten on ihan sama, mihin suuntaan tästä ollaan lähdössä. Käy hakee ton boksin tuolta. En tiedä, haluanko hakea sitä toista boksia sieltä toiselta puolelta. Mietitään sitä sitten myöhemmin. Mutta tää näyttää nyt menevän ihan jees. Siis täytyy kyllä antaa iso käsi tolle kaverille, kun on jaksanut vääntää tämmöstä. Tää on ehkä suurin mappi, mitä mulle on tehty ikinä. Siellä on ollut pari semmoista isoa parkourimestaa kyllä aikaisemmin. Et mitä mä oon pelannut. Yhtä mä en tainnut edes pelata, kun se oli pelkkää parkouria, niin jäi sitten tuonne noin muistiin vielä. Se on olemassa kyllä se kartta vielä, mutta mä en sitä pelannut. Ja toinen oli se, minkä mä yhden kesän pelasin sitä vitsi parkouria, kun meni aina hermo siihen. Se oli se todella iso kartta. En muista, että millä nimellä se oli. Varmaan ehkä ykköskauden viimeisiä karttoja. Mut hei, mä oon ihan yllättynyt, että on edelleen täällä. Ja sitten, japs, jees, nyt menee ihan maan mainosti. Jo siellä tarvittiin kaksi noita levereitä. Mä olin ihan oikeassa, että sehän se jutun juju oli. Ja se ei lähtenyt, vitsi. God damn, motherfucker! Nyt perkule sentään. Se oli taas oma tämmönen nappula-probleema. Et kun ei vaan lähtenyt. Mulla on aina välillä toi, että mä yritän tehdä sitä tuplahyppyä edelleen siis silleen, että mä kaksi kertaa painan tuota kaksoisveitä. Siihen oli ilmeisesti muistaakseni joku muukin vaihtoehto, että miten sä pystyt tekemään tommosen superhypyn. Mä en koskaan muista, että miten se toimii. Oliko se joku kontrolli tai altti tai joku tämmönen, millä sen pystyy kans tekemään. Mut mulle tää on niinku mä oon aina tehnyt sen kaksois, niinku tuplaveellä. Tuplahyppyni, tai tämmönen pisemmin hyppy. Mut nythän tää menee ihan mukavasti. Hui vitsi! Mä luulin jo, että siinä oli ihan liian kova hyndä. Taas bonkerdonkeri nyt tohon noin varmuuden vuoksi. Viimeinen hyppy. Yes. No nyt on kyllä aika iloinen. Tää on mennyt ihan kuolemitta vielä tähän asti. Pystyis mä laittaa tähän en. Miksi en? No, käy se näinkin. En mä voinut laittaa sitä jostain syystä. Oh, come on! Screw you! No, en nyt tykkää enää kyllä tästä kartasta ollenkaan. Lisää parkouria. Katsos uusiksi, se sano. Mitäkö se tarkoitti sillä? Katsos uusiksi. Onks tää sama? Hei, screw you! Tän piti olla pelottava Halloween-meininkiä. Tää on ihan tämmönen nössömesta. Pelkkää parkouria ja
Mäpä juoksen nää taas tästä alakerrasta, moro. Ja siellä onkin sitten viimeinen boksi. Joo, mä siis kyllä odotin, että tää olisi oikeasti semmonen vähän niinku kauhumappimeininki. Sillä ne oikeasti yritetään pelotella täällä, mutta... Mutta suurin pelko on parkour nähtävästi tässä näin. Ja ei tässä muuta kuin vedetään sitten taas jälleen kerätään sama juttu uudestaan. Se on ehkä vähän liian helppoa nyt, että World Editillä voi tehdä tämmöstä meininkiä. Too easy. No, mutta meni niin nätisti toi edellinen reissu, että toivotaan, että tää menee yhtä hyvin. Näyttää menemään hyvä. Ottaa vaan rauhallisesti nämä parkourit, mutta kyllä se siitä. Siis sen on näin rauhallinen kyllä ollut parkouris varmaan ikinä. Mut siinä se on, että jos vähänkin rupeaa niinku hermot menemään, niin siitä kyllä sattuu ikävästi ja putuaa ja kaikkea muuta. Toi ei ollut siis hermojen menettämisen takia, vaan se oli nopeampi reitti vaan päästä tuonne toiselle puolelle. Right? Näin. Ja sitten käydään hakemaan se toinen vipu sieltä vielä ja toivottavasti loppuu nämä parkourit ja alkaa se kummittelu. Tosin tämä olisi ollut kyllä ehkä vähän vaikeampi parkouri, jos olisi ollut se kurpitsa päässä, mutta mä ajattelin, että te ette kuitenkaan näe sitten oikein kunnolla, että mitä täällä tapahtuu. Todi! Elämä jatkuu jälleen kerran. Pystyköhän tästä muuten hyppää ihan normihyppää? Joo. Nähtävästi jo ei tarvitse edes käyttää sitä pidempää hyppyä ollenkaan. No niin. Voiskohan tää nyt loppua tähän? Viimeistä viedään jälleen kerran. No sehän meni nätisti tolleen. Ja vielä viimeinen hyppy. Nyt jos päästäis vihdoin viimein näkemään niitä hirveän kauheita, upeita kauhistuksia. Jaha, täällä on aika paljon meikäläisen päin. Oho, siellä olikin jotain pudotusjuttuja. Mä huomasin vasta vähän liian myöhään, mutta ne meni ihan nätisti onneksi kanssa. Mitäs siellä? Siellä on jotain laavaa. Mut hei, tää näyttää ihan kivalta mestalta jälleen kerran. 42, 43. Todella paljon kyllä on näitä piilotettu tänne, että siitä kyllä plussaa. Mutta missä on kaikki pelotukset? Niin, laitetaan muuten tommonen yksi kurpitsa tähän näin päähän. Näin. Ja koitetaan vetää tää miestä nyt tämän kanssa. Ja vaan just because I can. Meiningillä joo. Joo, kyllä noi, nää näkee kyllä ihan hyvin. Mä testasin, että näkeekö noi pudotukset tosta kuinka hyvin, mutta kyllähän nää näkee. Tästä ilmeisesti on tarkoitus, että kerää vaan noita bokseja tuolta ylhäältä. Nyt on 48 kappaletta jo kerätty ja ei täällä kyllä taida yhtään mitään erikoista olla, että kaikki on ollut vaan normibokseja. Jaha, täältä löytyikin leveri sitten vielä. 49 on kerätty ja siellä onkin ne ovet jo näkyvissä, paitsi siellä on kaksi ovea. Ja mulla on vaan yksi leveri, eikä se... Ai niin, ne pystyy muuten molemmat avaamaan tosta noin yhdellä kertaa. Kyllä. Hetkinen, onko siellä... Ei toi ole boksi enää, joo. Okei, eikä tuollakaan ole boksia. Eli nyt on sitten homma hoidettu. Kohti kylää lähdetään ilmeisesti menemään. Ja molemmilta puolilta olisi päässyt samalla tavalla. Mitäs tää sanoo? Tänne on piilotettu 3 avainta ja kurpitsoja ihan hirveästi. Ja kannattaa laittaa sponker donkeria tähän näin. Ja mä oon sitä varten because you can. Edelleen odotan pelkoa perseeseen ihan hirveästi, että missä täällä on pelottavat jutut, missä? Ei ole pelotuksia yhtään missä. Olen hyvin pettynyt ihminen. No niin, tää näyttää kivalta. Oikein täydellinen naamio tämä. No ei vaan, soitetaan kaikki poikkea ja lähdetään jatkaa etsintöjä. Eli tää on nyt sitten ilmeisesti semmonen mesta, missä vaan etsitään. Kaikki vitsin mestat läpitte käydään ja katsotaan, että mitä täältä oikein löytyy. Ja tässä on ensimmäinen. Jos sitten 51 chipaletta tosiaan noita jo löydetty. Ja nyt tää onkin sitten, siellä onkin toinen joo. Mut siis tää on aika iso kylä. Täällä on aika paljon noita huoneita, että tässä saattaa mennä tovi etsiessä.
Jaha, mikäs tää muuten on? Ja miten mä en huomannut sitä heti tossa noin? Se sanoo. Aa, kato yö, niin jos haluaisit nukkua tässä näin. No niin. Dodi, no nyt sitten aamutuimaan päästään keräilemään kaikki jutskat täältä. Kattelemassa, että... Niin, mitä me haluttiin etsiä? 3 avainta. Okei. Okay. Eli 3 avainta. Hei, voit sä myydä mulle avaimen? Osaat sä myydä avaimia? Et sä kyllä taida myydä. Noin. No mitä se Aapo siinä? Et sinäkään osu. Ai sinne pitää mennä. No minäpä menen katsomaan. Ei täällä ollut kuule mitäänkaan. Ihan tyhjää tänne. Miksi sä mut käskit tänne mennä? On muuten harvinaisen ärsyttäviä noi tyypit, kun ne saa koko ajan vaan. Eiks ne vois puhua jotain oikeet juttuja? Hei, puhukaa jotain oikeet juttuja. Hei, täällä on joku kaveri. Oho, oho. Ai niin, siellä oli muuten jotain kamoja, mitä mä en ottanut messiin siinä yhdessä mestassa. Nythän mä vasta tajusin näin niinku todella, todella paljon myöhään. Siellähän oli näitä taisteluvälineitä. Jotkut kunnon kamat siellä oli. En mä tiedä, olisiko mä tarvinnut niitä, mutta jostain kumman syystä mä en ottanut niitä messiin. En tiedä miksi. Mut nyt mulla on hei housut jalassa, mikä on aivan mahtava juttu. Ja. Hei, löytyykö siitä avain? Mä en muuta nyt... Ei löytynyt avainta. No sieltä löytyy yksi avain. Nyt on siis ensimmäinen. Niitä oli 3 kappaletta, mitä pitää löytää. Ja. Täällä, no niin, mä arvasin, että täällä on varmasti jotain. Aha, vähän erilaisempi avain. Okei, nyt on 2 avainta. Täällä on... Tuolla on varmasti jotain. Nämä on ihan semmosia mestoja. Näitä täällä on. Aivan näin. Kuka tuolla sitten 3. avain? Da. No eipäs ollut 3. avainta, mutta löytyi tohvelit. Ja obsidiaani. Niinkö mä sitä tarvitsen? Ei tiedä vielä. Mut nyt mulla on täys full armor päällä. Ja tuolla oli joku boksi kanssa. No niin, eli loppua kohden alkaa nyt sitten löytymään näitä kamoja vähän enemmän. Aha, täällä on leipää. Nam. Hetkinen, se boksi. Niin boksi oli täällä. Hitto vit. Yksi puuttuu vielä. Yksi avain. No, mene sinä nyt äijä sitä tieltä. Tulee tolleen tielle. Tässä on paikka, minne ollaan menossa. Ja redstone-avain menee tuohon. Tähän menee sitten joku tavallinen avain. Näin. Mut yhtä avainta vailla olisi tää retki. En ole ilmeisesti käynyt vielä näissä ollenkaan tsekkailemassa. Pitääks mun craftää muuten se viimeinen avain? Mä en edes tiedä, miten avaimia craftailla. Että muuten hyvä. Ja kun mä sain kuitenkin sitä. Niin mulla on tämmönen iron ingotti täällä, mutta mulla ei kyllä ole mitään muuta, että sinällään se voisi tarkoittaa, että ei täällä mitään craftailla. Aha, kappas vaan! Täällä onkin tämmönen ja... No ei siellä ollutkaan avainta sitten. Että mä olin jo niin varma, että sieltä... Hetken, tuolla on joku juttu, mitä mä en ole käynyt tsekkailemassa. No joo, sekin oli turha. Aika hyvin se on kyllä tänne piilotellut näitä juttuja, täytyy sanoa, että thumbs upia siitäkin sulle. Mutta yhtä avainta vailla olisi tää retki. Jaa, täällä kaukomailla olikin yksi kappale vielä. Sekin on ihan turha. Mitä hittoa? Missä on viimeinen avain? Vaan täällä nyt jonkun aikaa jo pyörin ja hyörin, kun heikkopäinen etsien vastausta tuohon kysymykseen, mutta ei ole kyllä mitään löytynyt vielä tähän mennessä. Tai no siis on paljon kyllä kaiken näköistä juttua löytynyt, mutta ei avainta. Hei siellä, no niin. Dodi, nyt on kaikki ja voimme jatkaa matkaa vihdoin ja viimein. Ja. Vieläköhän tää mahtaa kovin pitkä olla tää. Siis tää on vasta toinen huone, kelatkaa. Ja mä oon tätä pelannut nyt jo 2 tuntia varmaan suurin piirtein. Että kyllä tää nyt aika pitkä meininki on. Jaha, sit tulee lisää parkouria jälleen kerran. Miksi mä en vaan menisi tänne suoraan? Okei.
Ville se siellä huutaa, että pitää mennä nätisti. Hui, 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 vitsi, kun pelottaa, kun katsoo alaspäin. Hui! Pitäis katsoa alaspäin, kun parkouraa. Mitä? Kaikki tavarasi matkan varrelta tänne. Jepsuli, jei, kuinka monta kurpitsaa sait? Kautta 64. No minähän sain 59. No ei kyllä paljon jäänyt. En mä halua tänne näitä tavaroita laittaa, hei. Täällä pitäisi olla ainoastaan mun voitto. Jutut eli Red Bulli. Hei, täällä olisi ollut yksi avain. Niin tänne varmaan. Eikö mitä vitsi? Fireworkki, niin. Minne mä nyt laitan kaikki kamat? Laitaanko mä tein tähän boksiin mieluummin? Eikä tohon noin toiseen, koska... Hei, come on, ei tää toimi. Dude, hey dude. Se pitää tosta keskeltä ilmeisesti. Niin tästä käydä heittää, niin sitten ne vois toimii. Or not. Hei, come on. Se ei mene taivaalle. Kun ei ne edes räjähdä silleen nätistä. No, se siitä mukavuudesta sitten niin. Eli heitetään tänne boksiin nyt kaikki. Niin, tässä oli palapelin palanen, mikä piti ottaa messi. Ja sitten nämä kaikki muut jää ilmeisesti tänne nyt sitten. Mitä kaikkea mulla oikein? Nää pitää pitää, kyllä joo. Ai, mutta mä voin laittaa tässä vaiheessa elämää jo tänne, tämän toisen palapelipalasen. Eli mulla on kaksi palapelin... Hetkinen. Tää ei olekaan palapelipalanen, ja tää on niinku ihan nimetty sillä. Että onkohan tää nyt totta ollenkaan? Ja mahtaakohan täällä muuten olla joku salainen paikka, mistä mä löydän lisää noita juttuja, koska mun mielestä mä kyllä keräsin kaikki tuossa matkan no ei täältä pääse mihinkään. Se siitä hyvästä ideasta. Ajattelin, että tuolta olisi löytynyt lisää vielä. Ja niitä puuttuvia palasia. Pitkä junamatka olisi edessä sitten. Ja lähdetään hoitaa se tästä. Ja mä luulen, että tähän päättyykin sitten tää kakkosjakso, mikä oli hyvin, hyvin pitkä. Kiitti vaan, kun olette ollut messissä tässä hommas jälleen kerran. Ja näkyläiset seuraavissa videoissa. Ellei täältä junamatkan päästä sitten löydy jotain oikein mukavaa juttua. Mutta huomaatteko, edelleen on kuolemakaunteri nollassa. Ja kaverilla on jo 28, jotenka kummalla menee paremmin. Kummalla menee paremmin. No täällähän näkyykin jotain juttuja. Timpa salapeissi on täällä näin. Aika mahtava juttu. Mitä siellä ylhäällä luki? Sinulle omistettu asunto. Terveisin aavikkokettu. Timpan salabeissi. Voi vitsi. Onko aika siisti paikka? On kyllä ihan superhieno meistä. Ihan niinku tämmöiselle demonille oikee. Täytyy nyt kyllä sanoa, että tästä kyllä iso käsi kaverille jälleen kerran. Paitsi että nyt mä oon jossain middle of nowhere, enkä ollenkaan siellä oikeassa paikassa, minne mä olin menossa. Eli täällä on jotain nappula, joka teleporttaa. Ai, tytä ottaa screenshottia tästä. No niin, oot kyllä ihan oikeassa siinä, mutta mistä kulmasta se pitää ottaa, mihin suuntaan, niin se onkin sitten toinen juttu. Vai pitäisikö ottaa yksi screenshotti tälle, että ota screenshotti tästä, Hetkinen, mistä tulisi semmoinen hyvä? Otetaan nyt yksi screenshotti tästä ainakin, näin, kun kerran halutaan ottaa screenareita. Tästä tuleekin muuten tämän jakson screenari kyllä, vaikka käytikin niin paljon turhaa aikaa siellä muualla. Mitä pidät paikasta, etsi ulos käynti? Jaahas. No, sitähän minäkin vähän mietin, että en mä voi tänne jäädä kyllä loppuelämäkseni, että pitää niinku löytää se alkuperäinen paikka. Psst, taulun sisältä. Jaha. Minkä taulun sisältä? Tuo kyseisen taulun sisältä. Niin, tämän taulun sisältä. Oisko. Ois kuitenkin niin. No, täältähän löytyi salainen paikka, joo. Ja hei, suuri kiitos teille kaikille, kun olette tsekkaillut, ja muistakaa heittää kommenttia videoon. Todistakaa läsnäolonne. On ihan mahtavaa juttu, kun olette seurannut meikäläistä, ja näihin kuvia tunnelmiin sitten päättyykin tää meistä. Ja kun se oli vasta toinen todellakin, että tässä on vaikka kuinka paljon vielä edessä juttuja. Mä oon taas täällä keskustassa. Täytyy sanoa, että ihan mahtava kartta, siis oikeesti. 2 tuntia jo melkein varmaan pelannut tätä, ja vasta 2 mestaa mennyt.
Siis iso käsi, iso sydän, mitä sydän teet tälle. Iso sydän sulle, kaveri, täällä se sykkii. Ja ei muuta kuin kuppii sulle ja moro moro kaikille. Ja mitä muuta tässä pitää sanoa? Heippo Deisson! Näkylään seuraavissa videoissa ja kaikkea muuta. Joo, sussa se.